sun poskia. No elä nyt selkääs käännä, hyvä lapsi. Peppu ei halua kuvata. Oi ravista. Missä se on se pissa? No entäs täällä sitten? Kuka täällä? Oi, tuossa on silmän päällä. Ja Peppu on tuolla. Huomenta lapsi. Katoppa kuka siellä on. Ätyys. Tuli aukotus tuli. Moikka. Moikka. Lapsi tää. Moikka mun pieni Veikkani. Ota Tiina kuvia sitten. Laita vähän. Ja se juhlava potilas. Kuka se on lämmin? No sehän on meidän poju. Sininen poikahan se oli. Kukas siellä oli hemmoliko siellä on? Sininen. Hemmoli. Hän painelee takaisin nukkumaan. Älä mene nukkumaan, oo siinä poika energiakasassa. Hupsut. Lisää, lisää, lisää pieniä poikia löytyy täältä. Täältä löytyy pieniä poikia. Mitä sillä Kaimion kirjassa oli siitä, että jos on paljon uroksia siellä? Joo, niin sit jos tuolla emon mahassa, niin sille tytölle tulee sitten, niille tulee noita poikahormoneja. Testosteronia niin paljon. Että onko Hesytälle tullut poikahormoneja? Helmesti tulee poikatyttö. Mikä siihen nyt laittaisi sitten Mut vielä? mistähän se niinku tämmöset tempasee? Niin. Mäkin Koska se vähän. ei oo ite tämmönen tutkija. Sillä oli hirveästi siellä niitä Niin kuka on tutkinut ja miksei näistä puhuta missään niitä muualla? lähteitä. Niin. Se on vaikka kuinka sivuun lähteitä. Toisaalta onko sillä paineita nyt keksiä niinku uutta? Ja koirat ei ole polveutunut sudesta. Niin. Se oli siinä se alku. Mä oon vasta alussa siinä. Englanniksi olisi hirveän hyviä kirjoja. Se otti sun hamenhelmasta kiinni. Oi että mikä se on? Ai että se on semmonen hame. Se heiluu siinä. Otti ihan unen pöverössä. Saas nähdä kuka saa ekaksi hampaa. Saat nyt hippoa. Okei, täytyy yrittää muistaa. Ja villasukka on hyvä repiä. Onko villasukka hyvä? Herkules veti, eikä, se olikin, oliko se Herkules, kun veti uudestaan nukkumaan? Hippo on. Onko tää kiva lelu? Onko tää kiva lelu? Helmin. Kummitädin lelu. Mulla lelu. Noin. Kuka sä olit? Sä oot hipsu. Sä oot hippo. Äiti tuli. Petaamaan. Äiti tuli Äiti petaamaan. vähän laittaa uutta järjestystä. Se on se sisustaja Hertta. Hertta vähän sisustaa. Herkules on edelleen tajukankaalla. Tää on kamera. Tää on kamera. Nyt sä nuolla sen. Hupsut. Oi hupsut. Sä olit nyt hipsu, eikö niin? Et oo enää. Itse kun tämä ette niin nopsaat. Älä vedä samalla tiedostolla näitä kaikki, sit se ilmat on pitkä video.